tilaa, nyt ei Vilppeihin ole enää jälleenkään varaa. Eli tässä sama juttu, pikkusen sinne pelattiin kovaa peliä. Jarno Kukkola, Jukka Lassila ja kakkosrivi J.P. Mattila, Peter Helenius ja takarivi Christian Jensen, Jussi Klemola. Huh, mikä SRC:n A-finaali. Jarno Kukkola on ollut todella nopea tänään. Ja tekee siitä viereltä Lassila. Ja Mattila on myös ottanut huippulääntöjä. Mitä tekee Helenius sitten takarivi. Ja nyt nähdään. Lassilalla on ottanut Kukkolalla ei ole. Oh, my God.
Mattila, Petri Jönetys on kolmas, Christian Jensen neljäs, Jussi Kremola on viides ja kuudes Jukka Lassila. Nyt oli hieno nähdä, kyllä tämä Jussi Mattila nousi tähän. Tämän mitali kantaa mukaan takaisin, että hän on tosiaan tauolla ja nyt tuli uudella autolla. Kouvolat hieman ehkä ongelmia on taisteli kyllä finaalissa sielläkin, mutta nyt J.P. Mattila is back. Kyllä näin voidaan sanoa, Mattila is back. Seitsemäs oli ennen tätä kilpailua, nyt sitten toiseksi korkeamman pisteet. Kyllä siellä taitaa, kun Peko pullot boksahtaa. Okei. Vähän semmoista rauhallisempaa ruiskuttelua näillä kokeneemmilla kavereilla, mutta hei, kunnon yhteiskuva siitä vielä ja isot aplodit Jarno Kukkola, J.P. Mattila, Petku Helenius.